Mä oon 26-vuotias opiskelija Helsingin kauppakorkeakoulusta ja mainostoimiston osakas sekä yrittäjä. Alun perin oon kotosi Mikkelistä, mistä muutin Helsinkiin opiskelemaan armeija-aikojen jälkeen. Tällä hetkellä mä asun Kampissa opiskelija-asuntolassa onnellisesti lähellä omaa opinahjoani. Luonteeltani mä oon avoin ja sosiaalinen ja tykkään sanoa asiat suoraan ja rehellisesti. Kuvailisin itteeni myös kunnianhimoiseksi ja uteliaaksi luonteeksi mulle uusia asioita kohtaan. Harrastan lumilautailua, sukellusta, sulkapalloa ja valokuvaa mielelläni. Talvisin mä viihdyn esimerkiksi elokuvissa ja keskustan kahviloissa ja kesäsin ystävien kanssa vietetyistä hetkistä Espalla ja Suomenlinnassa. Suurimpina saavutuksinani mä pidän mun menestyksekkäitä ja vuosia opiskelijajärjestötoiminnassa aluksi Helsingin kauppakorkeakoulun ylioppilaskunnassa ja sitten vuonna 2007 Suomen ylioppilaskuntien liiton puheenjohtajana. Vuonna 2007 me onnistuttiin taistelemaan yhdessä valtakunnallisten opiskelijajärjestöjen kanssa merkittävä korotus opiskelijoiden tulorajoihin ja opintotuen tasoon. Yhtenä saavutuksena mainitsisin myös viime vuonna ystävieni kanssa perustetun mainostoimiston, jonka alkutaival on lähtenyt varsin hyvin käyntiin. Olen aina ollut kiinnostunut vaikuttamisesta ja minulle on kertynyt siitä kokemusta opintojen ajalta eri järjestöistä ja yliopistoyhteisöstä. Nyt haluan lähteä innolla Helsingin kunnallispolitiikkaan tekemään päätöksiä elinvoimaisemman ja metropolimaisemman Helsingin luomiseksi. Minulla on tähän tarvittavaa osaamista ja näkemystä. Toisin läpipäästessäni Helsingin kaupunginvaltuustoon nuoruuden intoa ja opinnoissaan loppuvaiheessa olevan yrittäjän näkemystä Helsingin tulevaisuudesta. Lisäksi minulla on vankka kokemus eri luottamustehtävien hoitamisesta ja yhteisiin asioihin vaikuttamisesta.